Data-Otso on alun perin vuonna 2010 tänne ammattiopisto Joensuun palveluihin perustettu tämmöinen tietokonekauppa. Me myydään niinku käytettyjä elektroniikkalaitteita, muun muassa niinku tietokoneita ja puhelimia tällä hetkellä. Sitten meille voi tulla huoltoon tietokoneen ja sitten me lainataan erilaisia elektroniikkalaitteita henkilökunnalle ja opiskelijoille. Ja sitten nyt lähivuosina on tullut toi helpdesk ja tietotekniset koulutukset. Aika suuressa osassa on niinku toi asiakaspalvelu, eli ihan face to face asiakaspalvelu. Data-Otso tarjoaa niinku työssä oppimispaikan, kun meille tulee käytettyjä laitteita, niin me tyhjennetään niitä ja asennetaan sitten käyttöjärjestelmät niihin. Sitten jos tulee puhelimia, niin niihin sama juttu, että tyhjennetään, myydään sitten eteenpäin. Sitten ihan semmoinen niin kuin basic huoltohommat, asiakaspalvelu sähköposteihin ja puhelimeen vastaaminen. Sitten että pidetään niin kuin liikesiistissä kunnossa. Huolehditaan serjatteista sen verran, että hankitaan niille kuljetus, että mennään sitten niin kuin eteenpäin meiltä. Jonkin verran myös voi olla jotain kotisivujen päivitystä, jotain oppimateriaalin, Moodle-kurssien ylläpitoa, päivittämistä. No välillä on hiljaisempia päiviä. Silloin huomaa, että jos tässä on niin kuin useampi työntekijä, niin ei oikein meinaa keksi välillä tekemistä, mutta täällä on tosi monenlaisia niin kuin asiakkaita. Että miten nyt sanoisin, jokainen päivä on semmoinen niin kuin aika lailla uusi kokemus. Käytännössä tämä on joissakin tapauksissa joidenkin tehtävien osalta tämä on ehkä ainoakin paikka, missä nyt käytännössä pystyy näitä tekemään työssäoppimisjaksolla sitä tiettyjä tehtäviä. Saapii joko niin kuin harjoittaa kielitaitoa, että meillä käy aika usein niin kuin ulkomaalaisia asiakkaita, niin se on niin kuin englantia tulee sitten harjoiteltua siinä. Ja sitten tulee semmoisia niin kuin mielenkiintoisia tilanteita, mitkä sitten varmaan niin kuin jää ihan mukavaksi muistoksi. Data-Otso näillä näkymin tulee jatkumaan hyvin pitkälle tässä entisessä muodossa. Toki nyt toimintaa kehitetään jatkuvasti, ideoidaan, että millä tavalla se saadaan sitten vastaamaan paremmin näitä sitten aina tulevaisuudessa tulevia haasteita sitten.